Moi kaikki. Tässä just kävelemässä toimistolle ja kello näyttäisi olevan 09.08. Berliinissä on tänään vähän pilvinen päivä, mutta muuten oikein kaunista ja mukavaa. Tänään mun piti pistää purkkiin muutama kysymys ja niistä ensimmäinen oli helppo, nimesi ja yrityksesi. No, nimi on tietysti Roope Rämänen ja yritys Finsat Oy. Toisena kysymyksenä oli, että mitä on tulossa puhumaan yrittäjän Get Together -tapahtumaa. No, mä tuun kertomaan, että mitä mä oon itse oppinut tässä viimeisen 4 vuoden aikana. Semmoista niinku avainkopit ja opit tästä mun omasta touhusta, että mitä me ollaan Finsatilla saatu aikaiseksi, miten me on pystytty kasvamaan 60 henkeä. Ja sitten toisaalta muutenkin oppeja mun 10 vuoden yrittäjäuralta ja sitten ehkä niinku itellä päällimmäisenä, mä oon nyt täällä Berliinissä, niin tää meidän kansainvälistyminen, että jos mulla siitä olisi jotain ajatuksia, että niitä juttuja, missä me ollaan ryssitty ja jouduttu opettelemaan kantapään kautta, niin käydään niitä läpi. Kolmas kysymys oli, että mitä sä haaveilet? No en mä tiedä haaveilinko mä mitään. Mulla on niinku tavoitteet listalla ja niitä mä tässä niinku selätän pikkuhiljaa, että yksi kerrallaan. Viikkotavoitteet, vuoden tavoitteet, 3 vuoden tavoitteet, 5 vuoden tavoitteet, 10 vuoden tavoitteet. Niin mä luin, Jim Rohn sanoi mulle, että näin pitää tehdä. 4. kysymys oli vähän erikoinen. Henna oli huomannut, että mä kuulemma tykkään tyylikkäästä vaatteesta. Siitä ei mene kyllä takuuseen, vähintään erikoisesta vaatteesta. Mutta kysymys siis kuuluu, että jos mun pitäisi Get Together -tapahtumaan tulla joko panterikuosisessa puvussa tai sitten bikineissä, niin kummassa mä tulisin. No kyllä mä siinä panterikuosisessa puvussa tulisin, sehän olisi todella tyylikästä. Ei mitään, nähdään.